Hyvää päivää. No niin, se olisi jo päiväkahvin aika sitten. Kello raksuttaa kovaa vauhtia eteenpäin. Aamukahvit on jo juotu ja sitten onkin jo päiväkahvi. Päiväkahvin aika tulla jolkottaa kovaa vauhtia. Ja tämähän kahvinkeitinhän on, tämä toimii vesivoimalla. Ei saastuta. Joo, no niin. Otetaan sitten kaffeeta. Kahvimiehen tiellä pitää. Kylmä kahvi kaunistaa. Vähän joustava alusta. No menes nyt sinne. No niin. Semmonen kahvinkeiti. Arto Laurin kehittämä vesivoimalla toimiva saastuttamaton kahvinkeitin. No niin, maistetaanpa sitten kulta Katriinaa. Onpas vähän jäähtynyt jo, aika nopeasti. Kylläpäs jäähtyy nopeasti. Täällä on vissiin pakkasta. Vaikka tässä on niin lämmin tässä auringossa. Unohtuu, että täällähän on pakkasta varmaan 10 astetta. Hyvin pyörii. Joo, kiitos kahvia tänne näin. Tarjoilu pelaa. Kuinkas kova vauhti saadaan? No niin. Nyt tarjoilu pelaa. Vaikea saada kovaa vauhtia.
Semmoset kahvit. Semmoset päiväkahvit. Kohtahan se on sitten iltapäiväkahvin aika. Joo.